Tervetuloa. Heti tää videon alkuun sanoi, että voi vittu. Kattokaa. Talvi tuli takas. Ihan paska juttu. Hetkeä, että ehti jo luulee, että jee, kesä tulee. No vitut, ei tuu. Joo. Vielä tästä. Joo, mutta nyt puhutaan vähän näistä videon tekemistä. Kiitos 53 tilaajaa. Vai oliks niitä 54, en muista. Mut kiitos niistä. Mä en tässä siis pessua 10 tilaajan välein, vaan 50 tilaajan välein. Eli joskus jos 100 tilaajaa täyttyy, niin sitten tulee seuraava spesiaali. Mut joo, se on kuule sillä tavalla, että julkaisin tosiaan sen treenihaasteen. Käykää ihmeessä katsomassa, että on vielä kattonut. Joo. Limsahaastekin oli tällaisia juttuja. Menkää katsomaan, jos ette ole vielä kattonut. No kiitos kun katsoit videon. Minä näen ensi videossa. Moro.